Hei taas, pitkästä aikaa. Terveisiä täältä sohvan nurkasta. Sehän tarkoittaa siis sitä, että meillä on tänään pitkä video käsillä, koska mä joudun skippaamaan viime viikon, kun mä en vaan ehdi tehdä kaikkea. Plus mä oon ollut ihan super stressaantunut ihan siviilielämässäni. Se varmaan näkyy tästä mun ihanasta atooppisesta ihottumastani, jota en lähtenyt nyt sen enempää peittelemään, koska tiedän, että ruudun toisella puolella on myös hyvin paljon ihmisiä, jotka kärsivät tästä samasta ongelmasta, niin voimme hilseillä yhdessä. Mutta tosiaan tämän päivän aihetta kirjoittaessa oli hyvin vaikeaa löytää sellaista yhtenäistä tietoa, koska poliisi on tehnyt aika huonoa työtä tämänkin keissin kanssa, joten joissain lähteissä niin kuin ristiriitaista tietoa, niin piti vähän niin kuin kaivella syvemmältä. Mutta tosiaan olin laskettelemassa pari viikkoa sitten mun miehen kanssa ja silloin kävin läpi kaikkia teidän toiveita, mitä te olette toivonut näistä videoista ja kysyin mieheltä, joka ei todellakaan ole siis kiinnostunut true crimeista, mutta tukee hirveästi tätä harrastusta, niin kysyin häneltä, että jos hän kuulisi otsikon jonkun näistä kolmesta siis, niin mikä häntä kiinnostaisi eniten? Skitsofreeninen nyrkkeilijä, kanankoppimurhat vai moottoritiemurhaaja? Niin hän sitten valitsi tämän moottoritiemurhaajan. Ja syy, miksi varmaan monet teistä ei löydä näistä aiheista videoita, on todennäköisesti se, että herra YouTube ei siis tykkää, jos näihin tapahtumiin liittyy alaikäisiä ja sitten paljon väkivaltaa, niin mainokset otetaan usein pois, jolloin tavallaan tubettaja tekee niin kuin, ei nyt turhaa työtä, mutta hän ei saa siitä mitään korvausta, niin tavallaan sen takia monet välttelee tällaisia aiheita. Mutta mun mielestä asioista pitää myös puhua, en mä voi muuttaa sitä, mitä joskus on tapahtunut, ja mähän nimenomaan kerron nämä asiat, ja omasta mielestäni tämä on myös for the educational purposes, jos te tiedätte, mitä tarkoitan, että mehän niin kuin ei glamorisoida tätä, vaan me käydään läpi, mitä on tapahtunut. Ja koska kyseessä tosiaan on erittäin paljon muistiinpanoja, niin mä luen jonkin verran jälleen, kuten mä tein myös siinä Dorothea Puenten videossa. Se ei vaikuttanut haittaavan ketään. Ja tämähän keissi siis sijoittuu myös tänne sarjamurhaajien kulta-aikaan, eli 70-luvulle, jolloin Kaliforniassa ei siis toiminut vain yksi, vaan jopa kolme moottoritiemurhaajaa. Ja nämä moottoritiemurhaajat olivat Randy Craft, Patrick Kearney ja William Bonin. Ja tänään puhutaan siis William Boninista, mutta Randy ja Patrick on myös mun listalla tulevaisuudessa. Joskus haluan tehdä myös heistä videon, koska nämä on mielenkiintoisia. Joten William George Bonin, jota myös Billiksi siis kutsuttiin, syntyi 8. tammikuuta 1947 Connecticutissa. Hän oli kolmesta pojasta keskimmäinen, eikä Williaminkaan lapsuus ollut siis todellakaan mikään hyvä, mikä vaikuttaa siis olevan teema näissä sarjamurhaajakeisseissä. Williamin isä Robert oli 28-vuotias toisen maailmansodan veteraani Williamin syntyessä ja äiti Alice puolestaan oli 26-vuotias. Ja kuten mä sanoin, elettiin toisen maailmansodan jälkeistä aikaa ja molemmat vanhemmat olivat hyvin ongelmaisia ja alkoholisoituneita. Robert oli väkivaltainen ja alkoholismin lisäksi hänellä oli uhkapeliriippuvuus. Ja itse asiassa hänen uhkapeliriippuvuus oli niin paha, että perhe menetti kerran kotinsa Robertin pistäessä siis heidän talonsa pantiksi. Ja itse asiassa nyt kun mainitsin tämän, niin kyllä Williamin äidilläkin taisi olla jonkinnäköinen peliriippuvuus. Vanhemmat nimittäin peli, mitä he pelasivat eniten ja missä he menettivät eniten rahaa, oli bingo. Ja he siis todella, että ei ole mitään mummobingoa, vaan tämä on siis uhkapelaamista, uhkabingoa. Ja Robert, hän oli kiinnostunut myös lapsista sillä tavalla. En haluaisi vältellä näitä sanoja, koska haluaisin kertoa tarinan niin kuin ne on, mutta katsotaan miten tässä käy.
Toivottavasti näistä vihjeistä ymmärrätte, että mikä hän oli miehiään. Ja hänhän siis osoitti tätä kiinnostusta myös omia poikiaan kohtaan. Asiaa ei myöskään auttanut se, että Williamin isoisä, joka siis oli Alicen isä, hän oli siis ihan yhtä paska jätkä, ja tämä isoisä aiheutti sitten pahoinpitelyllään Williamille aivovamman, tai niin kuin päävamman, josta selvästi jäi jonkinnäköinen jälki. Ja missä sitten oli äiti Alice näiden asioiden tapahtuessa, niin häntä ei kiinnostanut. Ja hän siis tiesi, millainen hänen oma miehensä oli, sekä hän tiesi myös, millainen hänen oma isänsä oli. Ja tietäen tämän, hän silti jätti omat lapsensa näiden miesten hoiviin. Sillä Alicen mies Robert pahoinpiteli myös Alicea, ja Alicen isä oli myös sitten hyväksikäyttänyt Alicea tämän ollessa lapsi. Ja siis myös kaikki naapurit tiesivät, että Robert on hyvin väkivaltainen juoppo, ja he myös tunsivat tämän Alicen isän paikallisena pedarina. Ja naapurit on myös kertoneet, että he tiesivät näiden Boninin poikien olevan niin kuin aina nälkäisiä, likaisia, rikkinäisissä vaatteissa kulkevia lapsia. Ja naapurit toisinaan yrittivät sitten antaa näille pojille ruokaa ja puhtaita vaatteita. Ja 1955 Alice heittää 8-vuotiaan Williamin ulos kotoa, jolloin William siis laitettiin tällaiseen poikien kotiin. Ja ilmeisesti myös jossain vaiheessa Williamin veljet päätyvät tähän samaan poikien kotiin. Ja tämä poikien koti ei ollut yhtään parempi kuin heidän lapsuuden kotinsa. Poikia siis rankaistiin mitä pienimmistä rikkeistä fyysisesti. Ja nämä fyysiset rangaistukset oli siis hyvin sairaita, kuten esimerkiksi, että heidän päätään upotettiin veteen ja pidettiin siellä melkeinpä hukkumiseen asti, ja niin kuin aikuiset ihmiset tekee tällaista lapsille. Vuoden kuluttua kuitenkin vanhemmat saivat sitten huoltajuuden takaisin Williamin ollessa 9-vuotias. Tätä ei kuitenkaan kauaa kestänyt, sillä 1957 Williamin ollessa 10-vuotias hän joutui nuorisovankilaan varastettuaan rekisterikilpiä, ja väkivallan kierre jatkui myös tuolla vankilassa. William yritti tuolla vankilassa kertoa vankilapsykologille, että nämä nuorisovankilan vanhemmat pojat kohdistivat hänen fyysistä ja seksuaalista väkivaltaa, joka siis tarkoitti sitä, että hänet sidottiin, häntä pahoinpideltiin ja raiskattiin. Ärsyttävää, kun ei voi sanoa, niin kuin asiat on. Päästessään sitten kotiin tuolta vankilasta, hän alkoi toteuttaa näitä samoja asioita sitten pikkuveljeään kohtaan. Eli siis kaikkea, mitä hänelle oltiin lapsena ja vankilassa tehty, niin hän nyt teki hänen pikkuveljelleen. Sekä itse asiassa myös joillekin naapureiden lapsille. 60-luvulla Williamin ollessa 8. luokalla pankki takavarikoi heidän perhekotinsa, jonka jälkeen perhe päätti muuttaa Downeyin Kaliforniaan. Samoihin aikoihin isä Robertin maksa alkaa pettää ja hän ravaa sairaalassa jatkuvasti. Ja William puolestaan jatkuvasti sitten syyllistyy kaiken näköisiin pikkurikoksiin. Mutta hänellä on siis yksi harrastus, joka hidastaa tätä lipsumista paatuneen rikollisen tielle. Nimittäin keilaus. Keilaus oli Williamin intohimo teininä, ja hän vietti niin paljon aikaa, kun pystyi paikallisella keilahallilla. Ja tämä tarjosi hänelle sellaisia onnistumisen tunteita, joita hänellä ei ollut lapsuudessa ollut. Ja hän itse asiassa haaveili ihan ammattikeilaajan urasta. 1965 Williamin ollessa 18-vuotias. Hän värväytyy Yhdysvaltojen ilmavoimiin ja kihlaa lukioaikaisen jonkun tytön, ei siis tyttöystävän. Nimittäin Williamin äiti ilmeisesti tiesi, että William on homoseksuaali. Ja sehän ei käy. Joten äiti painosti Williamia kihlaamaan jonkun kylän tytön, että homoseksuaalisuus lähtee tällä sitten pois. Ja Williamin äiti on myöhemmin kertonut, että hän niin kuin uskoi, että tämä pojan kokema seksuaalinen hyväksikäyttö teki hänestä sitten lopuksi homon. Eikä hän voinut sitten sietää sitä ajatusta, joten äkkiä sormus jonkun tytön sormeen ja homous on parannettu.
Mm-hmm. Ilmavoimissa William viettää 5 kuukauden harjoittelujakson Vietnamissa ja hän palvelee siis helikopterilentäjänä, jolloin hän todistaa hyvin paljon lähitaistelua ja väkivaltaa. Ja 1968 William palkitaan erinomaisena sotilaana, koska hän oli ilmeisesti sitten pelastanut toisen sotilaan hengen taistelussa. Tämähän ei kuitenkaan tehnyt Williamista mitenkään parempaa ihmistä, sillä hän on myöhemmin kertonut, että Vietnamissa vietetty aika sai hänet ymmärtämään, että ihmishenki on yliarvostettua. Williamin palatessa sodasta hän muutti takaisin vanhempiensa luo Kaliforniaan, missä tämä äiti tietenkin alkaa painostaa Williamia, että nyt hääkellojen pitäisi jo soida. Joten vuonna 1968 21-vuotias William nai saman ikäisen Susanin, mutta he eroavat hyvin pian häiden jälkeen. Susania itse asiassa ahdisti William, joka niin kuin kertoi muun muassa nähneensä tällaista samanlaista unta toistuvasti. Unessa siis William oli baarissa, missä hän käveli tytön luo, jolla ei ollut kasvoja. William osti hänelle drinkin ja vei syrjäiseen paikkaan, missä hän raiskasi ja tappoi ja hautasi tämän tytön matalaan hautaan, jonka jälkeen William heräsi itkien. Niin mä luulen, että tämä Susan on ollut silleen ehkä sun kannattaisi puhua jollekin ammattilaiselle tästä. 8. marraskuuta 1968 William saa syytteet alaikäisen lapsen kidnappaamisesta ja seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Tästä ei kuitenkaan löydy pahemmin julkista tietoa asian arkaluontoisuuden vuoksi, joten mä en oikein osaa sanoa, millainen oikeudenkäynti tai tuomio tuli. Selvästi ei kuitenkaan tarpeeksi pitkä tai kova tuomio, koska muuten me ei oltaisi täällä tänään. 1969 22-vuotias William pidätetään jälleen tällä kertaa 4 nuoren pojan seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Ja näiden lasten tarkkoja ikiä ei myöskään olla kerrottu julkisuuteen. William tuomittiin psyykkisesti häiriintyneeksi seksuaalirikolliseksi, jolla oli tutkijoiden mukaan kaksisuuntainen mielialahäiriö ja sosiopatia. Ja hänet lähetettiin tällaiseen mielenterveyslaitokseen, jossa itse asiassa myös lähes samanikäinen Edmund Kemper oli tuolloin hoidettavana. En tiedä, että oliko nämä sitten pojat kavereita vai tapasiko he edes ikinä toisiaan. Mutta sairaalassa William tutkittiin ja hänen lapsuuden traumat tulivat hyvin tutuiksi. Hänelle todettiin kuitenkin 121 pisteen älykkyysosamäärä, joka on siis keskivertoa hieman korkeampi. Ääkköset on välillä vaikeata luettavaa näköjään. Myös Williamin aivovamma, jonka hänen rakas isoisänsä oli hänelle aiheuttanut, löytyi. Ja kyseinen vamma oli siis tässä etuotsalohkossa, jonka tiedetään säätelevän muun muassa impulsseja. 1971 William pääsee vapaaksi mielenterveyslaitoksesta, mutta hänet siirretään suoraan vankilaan, sillä William ei ollut reagoinut sairaalassa saamaansa hoitoon. Eli periaatteessa hoitohenkilökunta luovutti Williamin suhteen. Toukokuussa 1974 28-vuotias William vapautetaan vankilasta ja papereihin kirjoitetaan, ettei William ole enää vaaraksi yhteiskunnalle, joten hän on vapaa. Elokuussa 1975 William ottaa kyytinsä 14-vuotiaan pojan ja raiskaa tämän. William tuomitaan tällä kertaa 15 vuodeksi vankilaan. Hän istuu tästä 3 vuotta. Ja vapautuu siis vankilasta 31-vuotiaana. William muuttaa jälleen takaisin äitinsä luo ja perustaa baarin veljensä kanssa. Mutta he eivät saa siis A-oikeuksia Williamin rikostaustan vuoksi. Joten se sitten siitä. Lopulta William pääsee töihin tällaiseen kuljetusyhtiöön ja muuttaa vihdoin omaan asuntoon, kuitenkin semilähelle äitiään. Hän alkaa tapailla naista ja ostaa itsellensä tällaisen vihreän Ford-pakettiauton. William sitten kustomoi
tämän pakettiauton ikkunattomaksi kidutuskammioksi, joka on täynnä tappavia aseita. Samoihin aikoihin William ystävystyy naapurinsa Edward Fraserin kanssa, joka pitää usein juhlia, ja näihin juhliin osallistuu usein homoseksuaaleja, ja ensimmäistä kertaa siis William ei koe olevansa niin ulkopuolinen tai erilainen. Ja ymmärtääkseni sitten tämän jälkeen hän sai tarpeekseen näistä feikkityttöystävistä. Ja näissä juhlissa hän sitten tapaa muun muassa Vernon Buttsin ja Gregory Milen, jotka tulevat myöhemmin vielä kuvaan, joten muistakaa nimet. No, 1979, eli vain vuosi vankilasta vapautumisensa jälkeen, William pidätetään jälleen käytettyään hyväkseen 17-vuotiaasta liftaria. Ja tämä on nyt hänen kolmas rikoksensa, mistä hän jää siis kiinni, mikä nykypäivänä Kaliforniassa tarkoittaa siis pidempää tuomiota. Mutta tuolloin tällaista lainsäädäntöä ei vielä oltu kehitetty. Tässä vielä kaiken lisäksi mukaillaan jotain paperiasioissa. Ja ilmeisesti kun William vankilassa odottaa tätä oikeudenkäyntiä, joku vahingossa päästää hänet sieltä vapaaksi. Ja kun Williamin oikeudenkäynti on tarkoitus alkaa, niin ei hän tietenkään ilmesty paikalle. Ja itse asiassa häntä ei edes etsitä. Ja tässä vaiheessa, jos yrittää päästä Williamin pään sisään tällaisessa tilanteessa, missä tämmöinen onni on häntä potkaissut, niin ei hän tietenkään halua enää ikinä jäädä kiinni. Joten miksi jättää todistajia, jos ymmärrätte mitä tarkoitan? Kun William tosiaan päästetään vahingossa tuolta vankilasta ulos, niin hänen naapurinsa Edward Fraser hakee hänet sieltä, jolloin William sanoo hänelle, että kukaan ei enää koskaan todista minua vastaan. Edward varmaan siis luuli, että tämä tarkoitti, että William haluaa parantaa tapansa, ei siis päinvastoin. Ja tästä alkoi Williamin vuoden kestävä murhakierre. Toukokuussa 1979 13-vuotias Thomas Lundgren oli poistumassa kotoaan noin kello 11 aamulla Resedassa. Samana iltapäivänä hänen puolialaston ruumiinsa löydettiin noin 27 kilometrin päästä. Ja tämä on siis niin raaka, että en mene enempää yksityiskohtiin. Poika oli siis kuristettu ja puukotettu kuoliaaksi. William ei kuitenkaan ollut yksin. Hänellä oli mukanaan juhlissa tapaamansa nuori miehen alku 21-vuotias Vernon Butts, joka oli nuoresta iästään huolimatta. Hänellä oli pitkä rikosrekisteri, kaikennäköisiä pikkurikoksia. Ja Vernon oli sitten taas puolestaan osa-aikainen taikuri. Tässä tarinassa on kyllä siis sitä jotain. Bingoaddikteja, keilaajia, taikureita. Ja William jäi siis välittömästi koukkuun tappamiseen. Hän sai siitä jonkin sortin tyydytystä. Hän oli itse asiassa vähän tällaisessa maanisessa tilassa. Eli vähän niin kuin joku olisi vaikka ottanut huumeita ja olisi siinä niin kuin, miksi sitä nyt saa, huumetripissä. Williamilla tuli tästä sellainen rush. Joten hän kutsui tätä, että hän sai niin kuin helpotusta, kun hän tappoi ihmisiä. 4. elokuuta 1979 William ja Vernon sieppaavat 17-vuotiaan Mark Sheltonin, kiduttavat ja rskaavat tämän, kuristavat ja jättävät tien varteen. Seuraavana yönä 5. elokuuta 1979 William ja Vernon poimivat kyytinsä 17-vuotiaan saksalaisopiskelijan Markus Grabsin Pacific Coast Highwaylla. Seuraavana päivänä Markuksen ruumis löytyy Malibusta. Ruumista löytyy 77 puukon iskua, jotka kaikki myöhemmin voitiin todeta Williamin aiheuttamiksi. 7 päivää myöhemmin, 27. elokuuta 1979, William tappoi jälleen. Ja tällä kertaa hänen uhrinsa oli 15-vuotias Donald Hayden, jonka alaston ruumis löytyi samana päivänä moottoritien varrelta. 2 viikkoa myöhemmin, 9. syyskuuta 1979, William ja Vernon nappaavat 17-vuotiaan David Murillon kyytiin. Davidin alaston ruumis löytyy 3 päivää myöhemmin moottoritien varrelta. Ja nämä on siis eri moottoriteiden varrelta, mutta ajattelin, että
se ei varmaan kerro mitään, jos mä nimeän kaikki moottoritiet, mutta he liikkuivat ympäri Kaliforniaa tai tässä niin kuin Etelä-Kalifornian alueella. Tämän jälkeen tuli yli kuukauden tauko, tai ainakin tietenkin näin epäillään, koska ei ole löytynyt tuolta väliltä uhreja, jotka olisi kuollut samalla tavalla kuin nämä muut. Williamin tekotapa oli nimittäin aina sama. Hän houkutteli nuoria poikia pakettiautoonsa, kidutti, raiskasi ja kuristi eri tavoin, välillä johdolla, välillä näiden poikien omalla teepaidalla, jonka jälkeen hän sitten dumppasi ruumiit tien varteen. Ensimmäinen marraskuuta 1979 William ja Vernon sieppaavat ja tappavat nuoren pojan, jonka henkilöllisyys ei ole tiedossa. Mutta sama kaava siis toistuu. 30. marraskuuta 1979 William tällä kertaa yksin sieppasi 17-vuotiaan Frank Dennis Foxin, jonka ruumis löytyy 2 päivää myöhemmin moottoritien varrelta. 10 päivää myöhemmin William houkutteli 15-vuotiaan John Kilpatrickin pakuunsa. Johnia ei kuitenkaan ilmoitettu kadonneeksi heti, koska hän oli siis ongelma nuori, joka saattoi kadota omille teilleen päiviksi. Vasta 3 kuukautta myöhemmin hänen äitinsä teki katoamisilmoituksen, eikä Johnin ruumista sitten tunnistettu kuin vasta lähes vuosi myöhemmin. 1. tammikuuta 1980 uuden vuoden päivänä William houkutteli 16-vuotiaan Michael McDonaldin kyytiinsä. Tämä ruumis löydettiin siis jälleen moottoritien varrelta ja ruumis tunnistettiin lähes 4 kuukautta myöhemmin. Tässä vaiheessa Williamin naapurit alkaa vähän epäillä, että ehkä jotain on nyt meneillään. Williamin kotona nimittäin ramppasi nuoria poikia, koska William osti heille alkoholia ja näytti heille pornoa. Lisäksi Williamin kotoa kuului välillä kovia huutoja, mutta kukaan näistä huolestuneista naapureista ei puuttunut asiaan. He vaan supisivat keskenään. 3. helmikuuta 1980 Williamilla oli uusi apuri. 18-vuotias Gregory Miley, joka oli siis myös niissä naapurin bileissä ollut, hän otti Gregoryn mukaansa ajeluille etsiäkseen teinipoikia, jotka he voisivat sitten raiskata ja tappaa. Hollywoodin alueella he poimivat kyytiinsä sitten 15-vuotiaan Charles Mirandan. Kun William oli saanut kaikki nämä seksuaaliset halunsa tyydytetyksi, kysyi Gregory, että mikseivät he voisivat vaan päästää tätä poikaa menemään. Jolloin William sanoi, että hän ei jätä eloon todistajia. Ja niin he molemmat osallistuivat pojan kidutukseen ja murhaamiseen. Kun he olivat dumpanneet Charlesin alastoman ruumiin Los Angelesin kadulle, William sanoi Gregorylle olevansa jälleen kiihottunut ja haluavansa löytää uuden uhrin, siis samana iltana. Gregory olisi halunnut jo lähteä kotiin, mutta William taivutteli hänet tahtoonsa. 2 tuntia myöhemmin miehet poimivat kyytiinsä 12-vuotiaan James McCabbin bussipysäkiltä rannan lähettyviltä. Molemmat osallistuivat pojan kiduttamiseen, kunnes William tappoi tämän. Ja he sitten heivasivat ruumiin lähes 60 kilometrin päähän pojan poimimispaikasta, ja hänen ruumiinsa löydettiin 3 päivää myöhemmin. Seuraavana päivänä William Bonin pidätettiin ehdonalaismääräysten rikkomisesta, ja hän oli vangittuna 1 kuukauden, mutta poliisit eivät siis todellakaan epäilleet, että hän olisi näiden murhien takana. Tai kyse oli jostain ihan muusta. Eikä sitten mennyt kuin 10 päivää hänen vapautumisensa jälkeen, niin sama homma jatkui. 14. maaliskuuta 1980 William yksin nappaa kyytiinsä 18-vuotiaan Ronald Gatelinin. Hänen ruumiinsa löytyy sidottuna tehdasrakennuksen takaa samana päivänä. 1 viikko myöhemmin, 21. maaliskuuta 1980 William poimii kyytiinsä 14-vuotiaan Glenn Barkerin. Ja tiedätte kyllä, mikä on lopputulos. Samana päivänä hän vielä nappaa toisen uhrin, 15-vuotiaan Russell Rugin kyytiinsä. William kidutti häntä 8 tuntia, kunnes lopulta dumppasi ruumiin motorin varrelle. Nämä molemmat ruumiit löydettiin 2 päivää myöhemmin. 25. maaliskuuta 1980 Williamilla oli sitten jälleen uusi apuri, 17-vuotias William Ray Pug. Ja kutsun häntä Rayksi, ettei ole liian sekavaa, kun on 2 Williamia. William ja Ray sitten poimivat kyytiin 15-vuotiaan Harry Turnerin Los Angelesin kadulta.
Molemmat osallistuivat Harryn pahoinpitelyyn, kunnes William kuristi tämän ja ruumis viskattiin Los Angelesin kadulle. Poliisi siis kieltää, että kyseessä olisi sarjamurhaaja. Mutta tietenkin media alkaa kiinnostua tästä, kun löytyy näin samankaltaisia uhreja kusien ja sateella. Ja ensimmäinen artikkeli aiheesta moottoritiemurhaaja kirjoitetaan, mistä poliisi tietenkin raivostui, koska journalistit ei tiedä, mistä he puhuu, ja he aiheuttaa vaan turhaa hysteriaa. Ja kun näitä lehtijuttuja alkaa ilmestyä lisää, William suorastaan siis nauttii tästä huomiosta. Hän säilyttää jokaisen itsestään kertovan lehtiartikkelin pakettiautossaan ja puhuu tästä tuntemattomasta sarjamurhaajasta jatkuvasti työkavereilleen. 10. huhtikuuta 1980 William nappaa kyytinsä 16-vuotiaan Stephen Woodin, jolle William on siis entuudestaan tuttu, kun hän houkutteli näitä naapurin poikia kotiinsa alkoholin ja pornon varjolla, niin ilmeisesti tämä Stephen oli sitten yksi heistä. Hänen ruumiinsa löytyy seuraavana päivänä läheltä moottoritietä. 4 viikkoa myöhemmin, 29. huhtikuuta 1980, uhriksi joutuu 19-vuotias Darren Kendrick. Williamilla on jälleen siis Vernon mukanaan, kun miehet toteuttavat näitä sairaita fantasioitaan näille nuorille pojille. Darrenin ruumis löytyy seuraavana aamuna. 12. toukokuuta 1980. Williamin kyydissä istuu 17-vuotias Lawrence Sharp. Ja Lawrence ja William on vähän niin kuin seukkas. Tai niin kuin William oli poiminut hänet jo aikaisemmin kyytiin, mutta ei halunnutkaan tappaa häntä. Ehkä hän halusi tehdä tästä Lawrenceista uuden rikoskumppanin. Mutta sitten jossain vaiheessa vaan muutti mielensä, napsahti ja pahoinpiteli tämän kuoliaaksi, kunnes jätti ruumiin huoltoaseman taakse. Ja Lawrencen ruumis löytyi sitten 6 päivää myöhemmin. 19. toukokuuta 1980 William pyysi Vernonia siis jälleen mukaansa tällaiselle metsästysretkelle. Vernon kuitenkin kieltäytyi, joten William lähti yksin ja sieppasi 14-vuotiaan Sean Kingin. Tekojensa jälkeen William palasi Vernonin luo rehvastellen tällä murhallaan. Williamin aikaisemmat eloon jääneet uhrit seuraavat näitä uutisia ja tunnistavat tämän saman kaavan omasta kokemuksestaan. Osa jopa informoi asiasta poliisille. Samoihin aikoihin Williamin entinen apuri William Ray Pogg, eli Ray, pidätetään autovarkaudesta. Ja hänen istuessaan sitten tutkintavankeudessa radiossa puhuttiin tästä moottoritiemurhaajasta. Ja Ray sanoi poliisille, että hänellä saattaa olla ehkä vähän inside-tietoa tästä moottoritiemurhaajan henkilöllisyydestä, jolloin hänelle sitten järjestettiin viralliset kuulustelut ja poliisi alkoi viimein epäillä Williamia sarjamurhaajaksi. Samana päivänä William täysin tietämättömänä Rayn ulostulosta oli kutsunut kodittoman 18-vuotiaan James Murnon kotiinsa. Ilmeisesti William asuu uudestaan äitinsä luona, koska hän oli kutsunut Jamesin tuonne äitinsä luo. Tajusin just. Ja hän tarjosi tälle Jamesille siis asuinpaikkaa seksiä vastaan. Lopulta William toivoi sitten Jamesin liittyvän seuraavalle ajoretkelleen, joten kesäkuun toinen päivä William ja James poimivat kyytinsä 18-vuotiaan Stephen Wilson. Poliisi on ilmeisesti tässä vaiheessa, he tutkii Williamia, mutta he ei ole vielä ihan niin pitkällä. Ja Stephen siis lähtee vapaaehtoisesti näiden miesten matkaan heidän kotiinsa. Eli tässä vaiheessa ei mitään rikosta edes ole tapahtunut. Kolmikko siis harrasti seksiä yhteisymmärryksessä, kunnes William päätti, että Stephen ei lähtisi tuosta talosta elävänä. Ja tämä hyvin järkyttynyt James ei osallistu tähän murhaan, mutta hän auttoi Williamia siirtämään ruumiin pakettiautoon ja ajamaan Vernonin luo. Vernon kehui Williamia tästä uudesta uhrista ja kolmikko sitten ajoivat ruumiin rannalle ja jättivät sen lähellä sijaitsevalle huoltoasemalle, mistä se löytyi 5 tuntia myöhemmin. Ja poliisihan siis missasi mahdollisuutensa täysin tässä. 9 päivää myöhemmin poliisi seurasi pahaa aavistamatonta Williamia, joka kierteli Hollywoodin alueella ja yritti 5 otteeseen houkutella nuoria poikia kyytiinsä siinä onnistumatta. 6. kohdalla hän kuitenkin onnistui. William ajoi läheiselle parkkipaikalle, jolloin poliisi lähestyi tätä hänen pakettiautoaan ja kuuli tukahdettua huutoa.
He murtautuivat sisään autoon, missä William riskasi 17-vuotiasta Harold Tatea. Ja tässä vaiheessa hänet sitten pidätettiin alaikäisen riskaamisesta ja epäiltynä Charles Mirandan murhasta. Tästä Williamin pidätyksestä johtuen James Monroe panikoi ja hän sitten jotenkin parastaa tuon Williamin pakettiauton, en tiedä miten, koska luulisin, että poliisi on ottanut sen huostaan, ja hän sitten ajoi Michiganiin karkuun. Tällä välin poliisilla on tarpeeksi todisteita asettaa William syytteisiin sodomiasta ja 14 murhasta, 3 ryöstöstä ja 1 sekasorrosta, mayhem. Vernon Butts pidätetään 25. heinäkuuta. Hän saa syytteet 6 murhasta ja 3 ryöstöstä. Ja välttääkseen kuolemantuomion, hän päättää kertoa kaiken. Tässä vaiheessa William sitten hyväksyy sen, että tästä ei ole ulospääsyä, joten hän tunnustaa kasuaalisti 21 murhaa. Williamille pidettiin 2 oikeudenkäyntiä, sillä nämä murhat on tapahtunut 2 eri kunnassa, Orange Countyssa ja Los Angelesissa. 21. heinäkuuta James Monroe pidätetään tuolta Michiganista ja hän saa syytteet avunannosta Stephen Wellsin murhaan. Hänet tuomitaan 15 vuodesta elinikäiseen vankeusrangaistukseen. 22. elokuuta Williamin napuri Gregory Miley pidätetään Texasissa. Hän saa syytteet 2 murhasta, 2 ryöstöstä ja sodomiasta. Onko sodomia suomalainen sana? 2. tammikuuta 1981 William vastaa syyttömänä kaikkiin syytteisiin, vaikka oli siis kuulusteluissa jo myöntänyt kaiken. Myös Vernon Butts vastasi syyttömänä, vaikka hänelle oltiin tarjottu tosiaan lyhyempää tuomiota Williamia vastaan todistamisesta. Nämä ei ehkä ole niitä kaikista rationaalisimpia ihmisiä. 9. tammikuuta 1981 eräs toimittaja haastattelee Williamia, joka sitten jakaa lisää yksityiskohtia näistä murhista. Ja tämä oli niin kuin ihan off record, eli William sanoi, että hän kertoo nämä tälle toimittajalle luottamuksella, ettei tämä toimittaja ikinä kerro näitä asioita eteenpäin, että nämä ei liity tähän haastatteluun mitenkään. Ja hän siis kertoi, että hän ei pystynyt lopettamaan tappamista, sillä se oli joka kerran jälkeen vain helpompaa. 11. tammikuuta 1981 Vernon hirttäytyy sellissään. 4. marraskuuta 1981 Williamin ensimmäinen oikeudenkäynti alkaa. Häntä vastaan on todella hyvät todisteet ja lisäksi 3 jäljelle jäänyttä rikoskumppania toimivat todistajina Williamia vastaan. Puolustus yritti viimeisillä voimillaan kääntää tämän vielä niin, että Vernon itse asiassa oli se todellinen moottoritiemurhaaja, ei siis William. Myös Williamin äiti kertoi oikeudessa Williamin kamalasta lapsuudesta ja miten pettynyt hän oli Williamin ollessa homo. Puolustus yritti myös käyttää mielenterveyskortin, mutta lapsuuden traumat ja mielenterveyshäiriöt eivät kuitenkaan oikeuta satuttamaan muita ihmisiä. Ja Williamin kohdalla tämä oli kuitenkin enemmän valinta kuin kontrollin puute. Hän oli siis hyvin laskelmoiva, koska hän oli suunnitellut nämä kaikki asiat ja hän tajusi kyllä syy-seuraussuhteet. 5. tammikuuta 1982 valamiehistö toteaa Williamin syylliseksi 10 murhaan. Helmikuussa 1982 Gregory Miley sai elinkautisen näistä rikoksistaan. 12. maaliskuuta 1982 William tuomitaan kuolemaan. Hänen ilmensä ei siis värähtänytkään, kun tämä tuomio luettiin. Maaliskuussa 1982 James Monroe saa elinkautisen 2. asteen murhasta. Toukokuussa 1982 Ray tuomitaan 6 vuodeksi vankilaan. Hän istuu näistä 3 vuotta ja sitten hänestä ei sen jälkeen enää ole tietoa, että varmaan on vaihtanut nimensä. Elokuussa 1983 William saa kuolemantuomion 4 murhasta sitten myös täällä Orange Countyssa pidetyssä oikeudenkäynnissä. Ja tuomiot laitetaan täytäntöön myrkkyruiskeella 23. helmikuuta 1996 Williamin ollessa 49-vuotias. Ja ymmärtääkseni hän oli ensimmäinen vanki, joka teloitettiin myrkkyruiskeella Kaliforniassa. Että tätä ennen, olikohan se kaasukammio, jota käytettiin, oikein tarkalleen muista,
Mutta myrkkyruisketta käytetään siis tänäkin päivänä. Ennen kuolemaansa William julkaisi novellikokoelman ja piti taidennäyttelyn jossain Seattlessa abstraktista tauluista, näistä, jotka hän oli sitten vankilassa maalannut. Ja miksi hänelle oikein sitten suotiin näitä elämän iloja? Se on erittäin hyvä kysymys. Sen lisäksi William oli lähetellyt sitten kirjeitä uhriensa perheille, missä hän esimerkiksi kertoi yhdelle äitilleen, että sun poika oli mun lemppari, koska se huusi niin kovaa. Miksi hän sai lähettää näitä kirjeitä? Mä en ymmärrä, miksi hänellä on näin paljon vapauksia. William ei koskaan ilmaissut katumusta. Hän ei koskaan pyytänyt anteeksi antoa, ja hän vaan pahensi asiaa telkien takana. Ja kun usein kysytään, että onko mä kuolemantuomion kannalla, niin tämän kohdalla kyllä. En siis todellakaan kaikkien kohdalla. Vaikka toki kuolemantuomio on armollisempi kuolema kuin mitä hän esimerkiksi omille uhreillensa sitten teki. Mutta kun hän jatkoi tätä terrorisointiaan vielä vankilassa olemisen aikana, niin mun mielestä vaan parempi, että kiitos hei. Vaikea aihe, johon ei ole mun mielestä vain yhtä vastausta. Williamin tiedetään tappaneen ainakin 29 nuorta poikaa, mahdollisesti jopa enemmän, vaikka hänet tuomittiin siis 14. William kidutti uhrejaan, kuten häntä oltiin lapsena kidutettu. Ja tähän voi olla monta syytä. Mä itse uskon, että hänellä oli valmiiksi varmasti väkivaltaisia taipumuksia, ja tämä hänen vanhempiensa ja isoisän toiminta sysäsi hänet sitten reunan yli kohti tätä sarjamurhaa ja elämää. Ja varmasti myös tämä otsalohkovamma vaikutti nimenomaan näihin impulseihin. Myös vuonna 2001 brittiläinen psykologian tutkimus osoitti korrelaation lapsena koetun seksuaalisen väkivallan ja seksuaalirikollisten välillä. Tutkimuksen mukaan pojat, jotka kokevat lapsena seksuaalista väkivaltaa, kasvavat todennäköisemmin itsekin pedareiksi. Ja edelleen siis ei todellakaan kaikki, mutta todennäköisyys näihin taipumuksiin on korkeampi. Esimerkiksi Williamin veljistä ei koskaan tullut väkivaltaisia seksuaalirikoksia. Ja jostain syystä tytöillä ei ilmene tätä samaa korrelaatiota. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että kyseessä on kierre, joka ehkä voitaisiin katkaista esimerkiksi kovemmilla tuomioilla. Ja koska William oli siis kokenut näitä asioita lapsena turvalliseksi luulluilta aikuisilta, hän saattoi sekoittaa väkivallan rakkauteen, koska se oli tuttua ja kotona opittua. Yhden teorian mukaan kyseessä saattoi myös olla vallanottaminen takaisin, sillä Williamin apurit olivat samanikäisiä nuoria miehiä kuin hänen uhrinsa. Williamilla oli siis valta päättää, kuka sai elää ja kuka ei. Ja vaikka siis monet sanoo, että politiikka ja true crime ei kuulu yhteen, niin mun mielestä kyllä se vaikuttaa esimerkiksi tuomioiden pituuteen ja ihan yleiseen asennoitumiseen. Sillä vaikka nämä uhrit olivat lapsia, niin poliisi uskoi heidän olevan niin kuin prostitoituja. Eli asettavan itsensä vaaralliseen tilanteeseen ja että periaatteessa, että tämä oli ihan oma syy, joka tietenkin hidasti tutkintaa ja oikeastaan poliisi ei ottanut tätä asiaa vakavasti. He ei edes ajatellut pitkään, että kyseessä olisi sarjamurhaa ja he vaan ajattelivat, että Kaliforniassa on ehkä enemmänkin tämmöinen homoepidemia. Ja tämä johtopäätös tuli siis siitä, että tämä asiaa tutkiva poliisipäällikkö kertoi uhrien olevan kuristettu, mikä on normaali käytäntö homojen välisessä seksissä. Mitä? Eli tämä asenne oli se, että homoseksuaalit ovat moraalittomia, ja maailma on itse asiassa nyt vähän parempi paikka, kun niitä on muutama vähemmän. Tähän aikaan, kun nämä murhat tapahtui, niin homoseksuaalisuus oli yhteiskunnassa erittäin tuomittavaa. 1917 Yhdysvallat esimerkiksi kielsi maahan tulon henkilöiltä, joilla oli epänormaaleja seksuaalisia taipumuksia, lue homoseksuaaleja. 1926 juutalainen maahanmuuttaja Eva Cochran karkoitettiin Yhdysvalloista, koska hän oli kirjoittanut kirjan naisten välisestä rakkaudesta ja hänellä oli kahvila, missä muun muassa lesbot viihtyivät. Pois silmistä ja pois mielestä. Land of the free. 1993 itävaltalainen psykiatri, saatatte tietää nimen, Sigmund Freud, kirjoitti kirjeen yhdysvaltalaiselle äidille toivoen myötätuntoa ja suvaitsevaisuutta homoseksuaaleja kohtaan Yhdysvalloissa. Ja jenkit siis vaan nauroivat Freudille ja ignorasivat koko kirjeen.
1961 Illinois on ensimmäinen osavaltio, joka dekriminalisoi homoseksuaalisuuden. Tästä on siis vasta 61 vuotta ja vain noin 10 vuotta ennen kuin William alkoi sekoilemaan. 1971. 21 homomiestä pidätetään San Franciscossa ja heidän tulee rekisteröityä seksuaalirikollisiksi, vain koska he olivat homoseksuaaleja. 1973 Yhdysvaltojen psykiatrinen järjestö ilmoittaa, että homoseksuaalisuus ei sittenkään aina ole psykiatrinen sairaus. Ja pahintahan tässä on se, että me ollaan menossa niin kuin taaksepäin, koska esimerkiksi viime vuonna 2022 republikaaniosavaltiossa Floridassa kiellettiin kaikki homoseksuaalisuuteen liittyvä oppimateriaali kouluissa. Eli esimerkiksi vaikka terveydentiedon tunneilla ei saa opettaa, että kaikki eivät välttämättä ole kiinnostuneita vastakkaisesta sukupuolesta. Ja tänä vuonna, vuonna 2023, Tennessee kieltää drag showt ja drag queenit ylipäänsä siis julkisilta paikoilta. Ja tämä lista valitettavasti jatkuu, ja mä en tiedä, että ollaanko me niin kuin yhteiskuntana vai jotenkin niin rikkinäinen, että tällaisen yhteisen vihollisen etsiminen ihmisistä, jotka on erilaisia kuin me, nivoo meitä yhteen ja luo tällaisen ikään kuin yhteisöllisyyden tunteen, kun me ollaan kaikki yhdessä jotain vastaan. Ja tämä yhteisöllisyyshän on ihmisille ja ihmisluonteelle tärkeää, niin tällaisia ajatuksia vaan tulee. Mutta tähän on hyvä päättää, ja mä tiedän, että tästä herää varmasti hyvin paljon erilaisia ajatuksia, joten mä pyydän hyvien käytöstapojen noudattamista kommenteissa, johon mä niin kuin oletan kaikkien aikuisten kykenevän. Ja kiitos, kun jaksoit katsoa tänne asti. Me näemme taas toivottavasti ensi viikon keskiviikkona. Pitäkää itsestänne ja toisestanne huolta. Ja nyt se on mun puolesta. Moi moi!